hetkellä oot? Mä oon nyt 7 ja me saatiin just eilen sitä skeitit, ihan omat. Ja viime viikolla saatiin semmoinen skeitti, joka oli ihan ilmanen. No, miten voi olla ilmanen skeitti? No se sai sieltä yhdeltä roskalavalta. Hyvä. Mutta nyt on ensimmäinen koulupäivä tulossa. Miltä tuntuu lähteä ekaluokalle? En mä oikein tiedä, mutta tulee varmaan olemaan ehkä ihan kiva. No tuleeko tähän samaan kouluun sulle ennestään tuttuja kavereita? No tulee niitä samoja sitten vanhasta eskarissa. Ja sitten yhdet kaksoset. Ja mä en tiedä niistä mitään. No miten tämä oikea koulu eroaa sitä eskarista? No aika helposti, koska täällä on enemmänkin pulpetteja, kun siellä on pelkkiä semmoisia istumapaikkoja ja semmoisia. Mitä asioita haluat oppia koulussa? Ainakin lukemaan mä oon oppinut enemmänkin kotona, mutta... Niin. Aha, sä osaat jo lukea, niinkö? Mitä kirjoja sä oot lukenut? No aika monia eri kirjoja. Osaatko jo vieraita kieliä? Osaatko englantia? Ainakin mä osaan jotain, mutta en paljon. Ootko sä kattonut televisio-ohjelmia, missä puhutaan englantia? No aika moni semmosiakin, missä puhutaan ruotsia. Okei, joo. No osaatko ruotsia? En osaa sitä, mutta... Puhuttiinko siellä eskarissa tai ootteko te kotona puhunut tästä koronaviruksesta? Joo, mutta eskarissakin oli semmoinen koronavirussääntö, että niinku aina penkin välein oli... Mitä luulet, millä tavalla täällä koulussa yritetään estää sitä koronaviruksen leviämistä? No, pesemällä käsiä ainakin kaikkialla. Jotkut pitää semmoista kasvomaskia päällä, ettei koronavirus menisi nenään tai suuhun, niin mitä mieltä sä oot? Voisitko sä pitää semmoista maskia? En mä oikein tiedä. Miltä se tuntuisi? En mä oo ikinä käyttänyt, mutta meidän mummo käyttää semmoista maskia. Sä menet ekaluokalle ja alat opiskella erilaisia aineita, niin luuletko, että ehdit leikkiä vielä sen jälkeen? En mä tiedä. Varmaan Mitkä on sun lempileikkiä tällä hetkellä? pikkuautoleikki, vaikka joskus niihin kyllästyy kyllä, mutta Aha. Minkälaisia pikkuautoja sulla on? ne on aika siistejä ja 3 erilaista formulaakin. Kumpi on parempi, Kimi Räikkönen vai Valtteri Bottas? Ehkä Bottas. Miksi? Se on ollut aika monta kisaa jo eka. Mersuilla on aina eniten tehosteita niissä autoissa, niin ehkä Bottas mieluummin.